Ilmassa oli lehenkeä. Sitten siirryin vuoteen 1991. Siellä viittomakielen tulkki, kodinhoitaja Sisko Hiltunen piti viittomakielen oppituntien sarjaa. Pitkä suoraselkäinen mies, puheenjohtaja Raimo Korpela piti juhlapuhetta. Lisäksi juhlapuhujana oli Elisa Mikkola, toiminnanjohtaja. Tiedonsaanti oli vaikeeta, tulkkeja ei juuri ollut. Aktiivinen osallistuminen, vaikuttaminen ja esimerkiksi matkustelu oli työlästä. Kari käyttää myös internetin selaamiseen. Eli hän lukee uutisia, varsinkin Ilveksen matsit. On semmoinen, että mikä on pakko katsoa, että miten Ilves on pärjännyt. Hänhän on ihan jääkiekkofani. Toi, mutta ei muuten olekaan. Kyllä sen näkee tästä jälkeen. Joo. Se voitaisiin käydä loppupäivänä päästä. Hei kuule, Heini sulle omaa. Joo. Kunnon kypärät. Mitä tämäksä? Hyvää aamupäivää kaikille. Äänen puheenjohtaja Seppo Jurvanen. Mulle on annettu ilo ja kunnia käyttää tässä tilaisuudessa pieni puheenvuoro. Ja on korostettu sitä, että puheen pitäisi olla lyhyt. No niin. Mistä seisoo tuossa kaiutin edessä? Kuuluuko se induktio? Kuuluuko tämä induktio vielä? No niin, jatketaan. Mikrofoni kädessä lisääntyy. Ne on aika painavia, että tässä tarvii ihan oikeasti voimaa. Sitten se on merkki siitä, että käsi on pettänyt. Nyt Kovasen Merja tuli auttamaan, että nyt ei ole mitään hätää. Tunnelma tuntuu täällä olevan hyvin iloinen ja välitön näin tuttavien ja ystävien kesken. Ja se on oikein hyvä asia, koska tämä on oikein iloinen tapahtuma, kun on kyseessä toimintakeskuksen 30-vuotis syntymäpäivä. Menneisyyden haasteet on voitettu ja tulevaisuuden haasteisiin vastaamme rohkeasti, ennakkoluulottomasti ja hyvillä mielin. Työntekijät, rakennukset, kiinteistö, kaikki tämä palvelee meitä kuurosokeita. Saan jakaa sitä vähän eri lailla. Terve. Terve. Kalle. Kalle. Mua tuntenut? Tuntee ihan. Kyllähän me nyt Sepot tunne. No terve. Mitä te Justiina, näyttelykaveri? Vielä odotellaan, meillä on ihan musiikkiesitys tulossa, mutta sitä odotellessa vielä ja yhtä puhetta odotellessa, niin toteen, että kello... Ja muistakaa, täällä on monissa paikoissa katsottavaa myös tuolla, jos teitä kiinnostaa toiminta. Ja muistakaa, toimintapäivät on tuolla ylemmässä rakennuksessa, myös työtilarakennuksessa esittäytyy. Ja IT-koulutus on myös siellä. Arvoisat juhlavieraat,
olemme yhdessä voimallisesti todistamassa pienen yhteisön oikeutta olla kuurosokea omalla maaperällä. Voida liikkua, osallistua ja kokea elämää. Nyt meillä on uusi aistipuutarha valmistunut. Puutarhan on suunnitellut puutarhuri Leila Andersen. Toteutuksessa on kuultu talokokouksen jäseniä ja hyödynnetty puutarhurin monipuolinen ammattitaito. Koska mä en osaa laulaa, mä säästän teidät siltä, niin mua hirveästi kiehto semmonen kappale kuin Aikakoneen alla vaahterapuun. Ja siellä on tämmöiset sanat kuin tapasin illoin sinua silloin alla vaahterapuun. Tutustuttiin, ihastuttiin alla vaahterapuun. Ja täällä on Risto ja Saini esimerkiksi nyt vaahterapuun alla. Niin se on melkein suomalainen misteli. Aistipuutarha on avattu. Tervetuloa. Kuppia vielä. Kun puhutaan seurakuntien diakoniasta, niin siellä aina ajatellaan erityisesti hyvinvointia. Ja nyt kun haluan tervehtiä 30-vuotista Taivalta, minkä Kuurosokeiden toimintakeskus on vienyt, niin sen saunan lisäksi, ja tämä kaikki on siihen, että toimitilojen järjestämisessä. Ja ehkä sitten on yleiseltä kannalta, aina kun toiminta on kansalaistoimintaa, vapaaehtoistoimintaa, se on arvokasta, se on hatunnuston arvosta. 84 palvelutalon vihkiäiset. Nuori puheenjohtaja, 24 vuotta, Ulla Tikkanen, nykyisin kungas, kiittää monin sanoin ja viittomin kaikkia isoon ponnistukseen osallistuneita. Paikalla oli jo silloin monia, jotka on ollut eilisissä juhlissa ja tänään täällä talossa. Samoin valtiovalta, kaupunki, Lionit oli mukana tuomassa onnitteluja. Ulkopihalle sitten saa tämmöisen, jos se vielä on grillipäiviä. On, meillä on grillipäiviä. Niin, tämä todella vähän semmoisia sinne. Joo, ilman muuta me pistetään tää tonne käyttöön. Me nimittäin vasta meillä grillataan vielä pitkään. No niin, grillataan. Katsotaan. Sopimuksen mukaan, niinkö? Joo. Jos tulee tarpeeksi pyyntöjä. Joo, kyllä.
hallitsen omaa elämäni kaikin tavoin. Ja sitä pistekirjoitusta, sitä Braille-konetta olen miettinyt silloin 1966-69 vuosina, kun opiskelin sitä pistekirjoitusta. Ja nyt ajattelen, että vuonna 2008 osasin pisteet jo valmiiksi, niin sitten kun sen Braille-koneen sai, sehän vaatii sen, että osaa pisteitä lukea. Niin kun sitä 3 vuotta harjoittelin sitä Braille-koneen käyttöä, niin sen jälkeen se on kyllä alkanut oikein hyvin sujaa. Ajattelen, että se on todella hyvä, että minulla se on. Ja vaimoni Hilkka tosiaan, niin hänkin on opiskellut myöskin sitä Braillea. Tuntuu, että tässä on koko ajan tullut uusia muutoksia niinä vuosina, mitä tässä olen asunut. Ja kovasti on saanut piristystä itsekin, että 13 vuotta nyt sitten olen täällä ollut. Että sitä ennen oli vähän, 10 vuotta alkuun oli vähän sinne päin, että onko täällä nyt hyvä olla vai ei. Mutta viimeiset 3 vuotta tässä on tullut paljon uusia muutoksia ja koko ajan on tullut paremmaksi täällä nämä palvelut. Että olen oikein tyytyväinen tähän. Seuraavan, joka on meillä kertomassa. Meillä on kuntoutumispäällikkönä Sinikka Merkkiniemi, ja Sinie on nyt estyneenä saapumasta, niin on pyydetty, että Markku ottaisi kuntoutus osana kuurosokean elämää luennon. Niin on Mustosen Markku ja Jyväskylästä, ja Muurame on se meidän toimipiste. Pieni hetki. Muurame on sitten meidän toimipiste, missä toimin niin sitten Pyysti työpaikalla. Kaupan on vaihtanut vähän toiseen paikkaan. Ja kuntoutuksella on nykypäivänä 2 eri rahoittajaa, ja Kela, Kansaneläkelaitos on niin oikeastaan se suuri rahoittaja, ja Kansaneläkelaitos rahoittaa juuri tätä vaikeavammaisten lääkinnällistä kuntoutusta. Ja se toteutetaan kurssimuotoisina tai sitten yksilöllisen kuntoutusjaksoina. Kurssimuotoinen kuntoutus tarkoittaa sitä, että siihen samanaikaisesti osallistuu useita kuntoutettavia, joilla on joku tietty diagnosoitu vamma. En mä kyllä kerennyt ihan niin paljon kuin mä olisin halunnut, että on niitä töitä on vinot tuolla. No. Siinä on tehty talo. Mikäs tässä on materiaalia? Ne on tällaisia. Mä löysin pussillisen tämmöisiä. Ja sitten mä annoin ne yhdelle kuurosokealle, että rakennan niistä linnan, ja se teki tommosen. Kenen tekemä tää on? Tai en mä tiedä. Kato. Eikö tämä? Rauli on ollut tosi aktiivisesti. Mulla on muutama sellainen kuurosokea asiakas, jotka käy ihan kaikesta, mitä vaan järjestää. Arvoisat yhteistyökumppanit, hyvät juhlavieraat, rakkaat ystävät. Jaakko sanoo, että P-asentoitui. Olemme täällä, ja olimme jo eilen täällä juhlimassa Kuurosokeiden toimintakeskuksen 30-vuotis syntymäpäivää. Minulla on suuri ilo ja kunnia toivottaa teidät kaikki tervetulleiksi tänne juhliin ja tähän tilaisuuteen. Toiminta käsittää palveluasumisen lisäksi esimerkiksi apuvälinesovituksia, kuntoutusta, IT-palveluja ja viriketoimintaa, jota kutsutaan täällä päivätoiminnaksi. Toimintapäiviksi. Anteeksi, kiitoksia. Milla, että korjasit siis toimintapäiviksi, toimintapäivätoimintaa.